Hinku ja Vinku ihmettelivät Laaksoon laskeutunutta pilvihattaraa. Hattara tuntui pehmeältä kuin villa. Pienet porsaat uneksivat lepäävänsä pilven päällä. Valkohattara olikin lammas, joka määki tervehdykseksi. Lampaalla oli taivaan siniset silmät. Metsän pöllö oli iskenyt silmänsä lämpimiin villoihin. Pöllö tekeytyi lampaan ystäväksi. Pöllö laverteli lampaalle taivaan rehevistä niityistä. Sinisilmäinen lammas ihaili taivaalla kulkevia pilvilampaita. Hinku ja Vinku hämmästyivät kaksijalkaista lammasta. Villojen alta paljastui petkuttaja Pöllö. Tuuli tarttui keveään villahattaraan. Hinku ja Vinku eivät olleet tuntea lammasta pelkissä villahousuissa. Sinisilmäinen lammas saa kiittää onneaan, että sille jäi edes villahousut, tuumivat pienet porsaat.